pistän siihen, että osa 11 tavallaan pistiks mä siihen tai jotain sellaista. Niistä tulee oikea osa 11 ja 12. Päästään taas ajan tasalle. Et nyt taitaa tulla osa 13 tai mitä vaan. Noin. Jaa. Tuolla saattaa olla joku siisti paikka. Ja me tehdään näin. Wow. Wow. Alas. Aika boss, tällä ei tehdä koko ajan. Sitten vähän ylhäytet, jos meidän tarvii hypätä tai jotain. Sitten vähän levennetään tätä. Noin. Ja Skyblogissa me ollaan edistytty aika paljon. Mä tein Mikkari ykkösen kanssa aika paljon hommia. Tavallaan. Noin. Tos kiva löytää sitä Timua. Mä tietäisin yhden taktiikka, miten löytäisi ihan helposti Timua ja luolia, mutta mä en käytä sitä. Se on vähän cheateria. Tai kyllä mä voin käyttää sitä, mutta mun pitää löytää noita limepalleja, niin limapalloja tai mitä ne onkaan. Slime. Yes. It's my lucky day. 4. Yes. Me saadaan se tänään tai nytten. Oho, 5. Nice. 6. Nice. 7. This is enough for me. Ja nyt täältä alhaalta. Noin. Ottaa rettanetkin, sitä saattaa tarvii. Sitten jossain jutussa. Oikeesti kommentoikaa kaikki. Mikä on seuraava juttu, minkä pitäisi saavuttaa. Ja nyt mä saavutin tän, koska mä taisin löytää Timua ja ihmeen vihreät juttua. Ai niin tuli jo. Kaivitaan nyt vielä vähän. Vaan, koska siksi. Otetaan Timut kotiin ja otetaan muutakin tavaraa kotiin, ettei tulla ihan Timut kädessä. Vaan. Ja raudat ja mitä muutkaan on. Miksi hei hetkinen, mulla on tässä näitä tortseja. Ja tossa oli Timu. Vitsi mä oon sokea. 6 Timua aika paljon lähti pois niinku tavaraa tästä. Hei nyt mä keksin mikä on se seuraava saavutus minkä mä teen. Tai yritän löytää. Lapsilatsu. Estota jotain ihmeen. Estota jotain ihmeen. And we found Tinaa ja emeraldi. Ja lisää jännää juttua. No. Näkyy tässä, että 3 emeraldia, mutta siinä on, ei voi olla aina varma. 3. Ja alapitsella tuli taisi tulla. Ei. Onks toi Timu? Ei. Ihan varmuudeks vaan. Ja nyt vois lähteä kotipäin, jos me mennään tekee se yksi juttu valmiiksi. Sit mä oon iloinen. Koti on muuten aika lähellä. Koska puumaja tossa. Home on tuolla. Hop.
Käsiapu. Noin. Noin. On nyt päin. Oho. Joo, mä näen kartalkin jo mun kodin. Sitten, oi. Tarvii vaan mennä ylös. No. Oho. Ylös. Tää rubiinipikki saattaa mennä nyt tässä rikki. Noin. Ottakas. Joo, jatketaan. Kohta perillä. I hope. Otkaas. Mikä oli ring, joka lentää? En muista, mutta mä taidan tietää, mistä mä löydän sen nimen. Ja hyvä, me löydettiin tota sinistä. Oliko se Marble? Eikö sitten? Shippive. Tai mikä onkaan. Ja uusi luola. Mitäköhän noilla pistetään? Pystyykö noilla tehdä jotain? Näitä. Tai jotain. Mä pystyn monista Timuunkin muuta. Noin. Ihan just perillä. No niin, tulee tätä. Tätä multaa. Ajaa, ei vielä ole. Kohta, koska 18 metriä kotiin. 17, 16. Okei, no niin, nyt alkaa tulee sitä jännää maajuttua. Joo, tulee. Ei tuu. Okei, no niin, nyt alkaa kuulua ja ulkoa. Hei, tosta mä taisin löytää mun marble-kaivoksen. Jos se vähän häiritsee mun puolissa tulla, niin sori. Yes. And see you later. Bellissimo. Nice. Okei. Sitten kaikki mitä ei tarvii tai mikä pitäisi luottaa, niin menen tänne. Raudat vielä. Sitten tinaa. Pistiks me tinaa sulamaan? Ai niin, noista tuli tota ihme juttuja. Ja noin. Ja sit kaikki mitä ei tarvii tänne. Timut. Tarvii kyllä, mut you understand, maybe. Ei sit tää vaan täyteen. Ja nyt me tarvitaan 4 timua. Tämä ja mitä siinä oli? Ei muuta. I hope. Ei siinä mun mielestä ollut muuta. Obsidiani. Niin. Tietysti. Nämä meni kaikki timut. Vitsi.